kaupasta. Oikeusprosessin aikana Dae ja parikymmentä muuta syytettyä irrotettiin pääjutusta erilliseksi tapaukseksi. The person is under investigation in a separate criminal file disjoint from the case before the court. Unfortunately, at this moment, taking into consideration the stage of the investigation, I cannot provide more information regarding this person. Suomalainen ihmisoikeusaktivisti Seppo Isotalo seurasi oikeudenkäynnin alkuvaiheita Romaniassa. Lähes 2 vuoden ajan hän pyrki auttamaan Misa-joogaliikettä sen kamppailussa viranomaisia vastaan. Ja mä tapasin onnellisia ihmisiä, joista monet olivat tulleet jostakin kriisistä. Mä olin useaan kertaan näissä oikeudenkäynnissä siellä Romaniassa ja aina minut sijoitettiin asumaan jonkun ihastuttavan ihmisen kanssa. Miten he kohtelivat teitä? Kuin kukkaa kämmenellä. Kauniita tyttöjä tuli aina pitämään huolta minusta ja mä ajattelin siihen aikaan, että voi, tää on niin kuin museossa. Katsoo saa, mutta ei koskee. Vuonna 2007 Isotalo tapasi liikkeen gurun Gregorian Bivolaarun salaisessa paikassa Etelä-Ruotsissa. Ja kyllä mä ymmärsin, että mä olin ollut tekemisissä hyvin suuren ihmisen kanssa. Ja en pahan ihmisen kanssa, vaan suuren ihmisen kanssa. Paikalla oli myös Madalina Dumitru, sama alaikäinen, johon sekaantumisesta Bivolaarua Romaniassa syytetään. Madeleine oli siellä tämä, joka 14-vuotiaana oli ollut Bivolaarun rakastajatar. Hän oli siellä hyvin seksikkäästi puettuna. Ylipäätään tilanne oli siitä hyvin erikoinen, että me jouduttiin ensinnäkin istumaan ja odottamaan useampi tunti häntä. Ja sitten kun hän tuli, niin sitten ihmiset heti kavahti suutelemaan hänen jalkojaan. Minä en. Missä Gregorian Bivolaaru on nyt? Ruotsin väestörekisterin mukaan hän on vaihtanut nimensä Magnus Aurolssoniksi. Osoitetietojen mukaan Magnus Aurolsson, eli Bivolaaru, asuu täällä Karlskronassa. Sieltä kuuluu ääni, siellä sisällä liikkuu joku, mutta se ei avaa. Bivolaarulla on syytäkin piileskellä. Huhtikuussa 2008 Bivolaarusta annettiin Interpolille kansainvälinen pidätysmääräys. Tästä huolimatta häntä ei ole saatu oikeuden eteen. Ruotsi kieltäytyy edelleen auttamasta Romanian viranomaisia. Illalla Kostinestin Lomakylän laidalla joogit aloittavat uuden spiraalimeditaation. Gregorian Bivolaaru on rakennuttanut Kostinestin keskustaan talon, jossa joogaleriläiset yöpyvät. Tämä niin sanottu Shakti-huvila on ympäröity korkealla aidalla ja portti on lukittu. Asuessaan vielä Romaniassa Bivolaarulla oli tapana vastaanottaa huvilassa nuoria naisia. Seuraavana päivänä tapaan 2 suomalaisosallistujaa leirin tapahtumateltan edustalla, mutta he eivät halua antaa haastattelua. Teltassa järjestetään vuosittain Miss Shakti-kilpailut, joissa valitaan feminiinistä energiaa parhaiten edustava naisjoogaaja. Viime vuonna suomalaiset sijoittuivat kisassa 2. ja 4. In NATO they always have this striptease, and also in Misa they have this annual event in the summertime where they have this Miss Shakti content, and it's very erotic, and this is part of the tantrum here. Tantrisen opin varjolla tehdään muutakin. Kostinestin uimarannan edustalla kelluu hylätty ruosteinen rahtialus. Laivan kannella kuvattiin vuonna 2003 pornoelokuva Exaltation of P. Masturbointi videokameran edessä oli osa joogaleirin Miss Shakti-kilpailua. Exaltation of P ei ole ainoa pornoelokuva, jossa esiintyy Misan jäseniä. Elokuvia on tehty jo 10. Ainakin yhdessä elokuvassa esiintyy myös suomalainen joogaopettaja.
Uusimmat elokuvat on tuotettu Tanskassa. Tanskan koulua johtaa romanialainen Mihai Stoian. Hän on esiintynyt ainakin yhdessä erottisessa elokuvassa taiteilijan nimellä Paul Diamond. Seppo Isotalo tutustui Stoianiin ollessaan Nathan vieraana Kööpenhaminassa. Ja siellä oli 2 tyttöä, jotka tuli niin kuin minun käytettäväkseni. Autokuskeina lähinnä. Sitten kuskas mua ympäri Kööpenhaminaa, mutta siinä se tilanne heti on semmoinen, että tulkaa tänne, pitäkää huolta. Siinä on semmoinen aivan selvä auktoritäärisyys on olemassa Stoianin ympärillä. Juuri naisten kohtelu Misassa sai Seppo Isotalon epäilykset heräämään. Isotalo alkoi esittää kritiikkiä liikettä kohtaan. Tämän lahkon toiminnassa on epäilyttäviä momentteja. Muun muassa, että lähetetään tanssijoita Japaniin. Väitetään, että he myöskin myyvät tämmöistä videopornoa. Ne on semmoisia kriittisiä kohtia, joista kyllä on syytäkin katsoa, ei nyt sen takia ihan porno kiellettyä, mutta se, että millä ehdoilla esimerkiksi tytöt lähtee Japaniin tanssimaan. Kim Schmock oli Tanskan Nathan aktiivi lähes 8 vuotta. Eräällä joululomalla Romaniassa Schmock pääsi todistamaan Misan varainhankintaa. In time, more and more things was revealed. You get closer. And we were invited to a party. And actually this group of people there was the whole group of girls that was doing this erotic chat on the internet. And their boyfriends also. And I know they're saying this is karma yoga work, but they get paid and Misa is getting their share and girls also get some money. Pornoelokuviin Kim Schmock törmäsi vahingossa. Actually it was in a Danish store called Metro. They have this big boxes with films, and I was walking around and looking in this, and there was some erotic films also, and I saw a picture of a girl that I knew. I said, what is this? The contradiction is that they is not true to the public about what is going on. I mean, if they have been denying this for years. And when it comes out to the public and they said, oh yeah, we are very proud of doing these movies. But you wasn't proud just last year. Viime keväänä Tanskassa nousi kohu, kun kävi ilmi, että Kööpenhaminan kaupunki tukee Nathaa vuosittain lähes 80 000 eurolla. Rahat oli suunnattu toimipisteelle, jossa oli kuvattu pornoelokuvaa. Julkista tukea annetaan myös Suomessa. Helsingin kaupungin liikuntalautakunta maksaa Suomen Nathalle vuosittain noin 30 000 euroa vuokra- ja toiminta-avustusta. Näyttöä pornoelokuvien tekemisestä tai striptease-palvelujen tarjoamisesta Suomessa ei ole. Sen sijaan Suomen Natha on käynyt Turun ja Helsingin seksimessuilla esittelemässä toimintaansa. Erotiikkamessuilla on Natha halunnut tarjota vaihtoehdon nykyiseen, voisi sanoa vääristyneeseen, rajoittuneeseen kuvaan seksuaalisuudesta, tarjota luentoja, tietoa aiheesta ja myös tiettyjen esitysten kautta ollaan haluttu tarjota kohottuneita esimerkkejä siitä, miten voidaan erotiikkaa käyttää rakastavasti, kohottavasti, kauniisti, esteettisesti välittämään katsojalle, kokijalle jotain, mikä herättää, voisi sanoa, sydäntä, eikä pelkästään eroottisia energioita. Mutta onko kyse hengellisyydestä vai itsekkäiden tarpeiden tyydyttämisestä? Me oltiin tämmöisellä tantraleirillä, niin tämmöinen miespuolinen, hyvin korkealla oleva opetti siellä leirillä, niin hän valitsi nuoren naisen sieltä vierelleen sillä perusteella, että se on niin kuin äärettömän henkinen se ihminen. Siellä olisi ollut parikymmentä muuta naista, paljon henkevämpää, mutta paljon huonompi vartaloisempaa. Mä en hyväksy sitä, että nämä joogaopettajat käyttävät hyväksi oppilaitaan. Se ei sovi minulle. En mä voisi ajatella, että mä yliopiston opettajana käyttäisin hyväkseni mun oppilaita.
Saamieni tietojen mukaan koulussa on ollut myös opettajien ja oppilaiden välisiä seksisuhteita. Pitääkö tämä tieto paikkansa? Ensinnäkin me puhutaan aina rakkaussuhteista. Seksi palvelee rakkautta. Kahden ihmisen välinen suhde, oli ne koulun jäseniä tai ei, on aina niiden ihmisten välinen asia. Ja jos semmoinen on syntyäkseen, niin emme haluta missään nimessä rajoittaa sitä. Rakkaus on siinä mielessä hyvin arvokas asia. Tämän koulun moraali perustuu joogisiin periaatteisiin, 10 keskeiseen periaatteeseen, jotka itse asiassa on aika läheisiä myös 10 käskyn kanssa, jotka lienee useimmille tuttuja. Intensiiviset harjoitukset saattavat horjuttaa herkempien ihmisten henkistä tasapainoa. Nathan kesäleirillä yksi ihminen joutui psykoosiin ja hänet vietiin pois ambulanssilla. Nathan oppilaille on suositeltu erästä Helsingissä toimivaa venäläistä terapeuttia. Erään entisen nathalaisen mukaan lähes puolet Nathan aktiiveista käy tämän terapeutin luona. Silloin kun mä hakeuduin tähän mun niin sanottuun ensimmäiseen terapiaan, niin mä olin todella masentunut ja ahdistunut ja halusin vaan kuolla. Terapeutti vaikutti aika karismaattiselta ja vahvalta persoonalta ja lempeältä, ymmärtäväiseltä, mutta myöskin sit loppuvaiheessa hyvin ailahtelevaiselta ja epävakaalta ja ettei ikinä tiennyt mitä tuleman pitää. Nathalaisten suosiman terapeutin käyttämät hoitomenetelmät ovat herättäneet hämmennystä. Tässä videopätkässä hän ruoskii erästä entistä potilastaan. Myös Marinan saama terapia alkoi saada outoja sävyjä. Sitten se sisälsi kaikenlaista silittelyä, selän hieromista, sylissä istumista ja sitten sitä meditaatiota, jossa vaan me tuijotettiin toisiamme silmiin ja piti olla hiljaa. Terapiasuhde kesti vaan muutaman kuukauden, olisiko joku 4-5 kuukautta. Ja sitten sen jälkeen oli vielä noin 3 kuukauden seksisuhde. MOT:n saamien tietojen mukaan terapeutti on ahdistellut seksuaalisesti muitakin potilaitaan. Marina on tehnyt entisestä terapeutistaan rikosilmoituksen. Tapaus on syyteharkinnassa rikosnimikkeellä seksuaalinen hyväksikäyttö. Kyllähän se aina on hyväksikäyttöä, jos terapeutti ryhtyy suhteeseen asiakkaansa kanssa, koska heille pitäisi olla nämä eettiset velvoitteet, että asiakkaisiin ei kosketa. Venäläisellä terapeutilla ei ole Suomessa lääkärin tai psykoterapeutin koulutusta, eikä siis oikeutta käyttää psykiatrin tai psykoterapeutin nimikettä. Mikä on Nathan suhde tähän terapeuttiin? No meidän koulun virallinen linja on se, että me ei suositella yleisesti psykiatria eikä ketään erityisesti ketään psykiatria, joten se on sitten ihmisten oma asia valita. It's a symbol of the male energy. Nathan opettajat eivät anna oppilailleen määräyksiä, vaan suosituksia. Jäsenet seuraavat gurun oppeja. Toiminnan kriittinen tarkastelu on jäsenelle vaikeaa. He katsoo, että maailma on paha. Televisiossa on pahaa ohjelmaa, lehdet kirjoittaa rumia asioita. He ovat hyvin jyrkkiä tässä maailman ulkopuolella asettautumisessa, niin kuin kaikki uskonnolliset liikkeet. I feel pity about the people getting in there seeking some truth, self-development. There is a possibility to do that. The problem is if they get dragged into this living in the ashram and get more and more sucked into the core. They don't have any job or education. They never get started, This is my concern. Young people get in there and they lose their life.